Hei ja tervetuloa Kauppakamarin studiolle ajankohtaista tänään. Me puhutaan tänään tapahtumateollisuudesta ja vieraina meillä täällä on Terttu Keskinen-Rönkkö. Sä oot Stop-telttojen toimitusjohtaja. Tervetuloa. Kiitos. Sitten meillä on Vihman Pekka. Tapahtuma-alan moniottelija kuvaa sua ehkä parhaiten, mutta sitten sä olet tietysti Hämeen kauppakamarin hallituksen puheenjohtajan roolissa myöskin toimit. Tervetuloa Pekka. Kiitos. Ja sitten meillä on Janne Auvinen, Verkatehtaan toimitusjohtaja Hämeenlinnasta. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Tapahtuma-alahan on ollut käytännössä aikamoisessa kurimuksessa tuolta, jos maaliskuun alusta lähtien aletaan laskemaan aikaa. Ja silloin kiellettiin kaikki, oliko 13.3. se päivämäärä ja kesäkuun alusta sitten päästiin pikkuhiljaa takaisin toimintaan. Ja paljon on puhuttu ravintola-alan kurimuksesta ja matkailualan kurimuksesta ylipäätänsäkin, mutta tämä tapahtuma-ala on ehkä ottanut kaikista eniten iskuja ja siitä on kuitenkin vähän vähemmän ollut puhetta, niin tänään puhutaan siitä siis. Tapahtumateollisuus ry teki tässä tänä keväänä Turun kauppakorkeakoulun kanssa tällaista tutkimusta, missä tutkittiin, miten korona on vaikuttanut toimialaan. Ja siellä tuli sellaisia tuloksia, että yli 90% liikevaihdosta on hävinnyt tämän ajanjakson myötä. Ja tämän vuoden aikana niin koko alan liikevaihdosta häviää 1,5 miljardia euroa, joka on aika hirvittävän iso summa rahaa. Sen lisäksi tässä oli Lahden kaupunki ainakin tutki viime viikolla, taisi tulla tulokset ulos, niin oli tällainen tutkimus, jossa todettiin, että Päijät-Hämeen alueelta on hävinnyt tapahtumia niin paljon, että se vaikuttaa yleisesti 39 miljoonaa euroa niin kuin tämän alueen tuloihin, ja siinä ei ole edes mukana sitten näiden toimijoiden liikevaihtotappiot, eikä siinä ole mukana kokouksia, eikä liikaotteluita, eikä teattereita, eikä tämän tyyppisiä tapahtumia, että aika isoja vaikutuksia kaiken kaikkiaan kokonaisuudessa. Miten se Hämeenlinnassa näyttää, Janne? Onko teillä samanlainen tilanne? On. Meillä käytännössä pysähtyi koko tapahtumaliiketoiminta siinä maaliskuussa, eikä se oikein siitä ole päässyt elpymään, että vähän satunnaisia tapahtumia, jonkin verran kokouksia yritetään vakuuttaa ihmisille, että me ollaan turvallisia, me ollaan ammattilaisia, me osataan järjestää ne turvallisesti. Meillä on turvallisempaa kuin siellä marketin kassajonossa ihan varmasti, mutta ihmiset on varovaisia lipunostossa ja sitten ne ostaa tosi myöhään lippuja ja sitten tapahtumajärjestäjät ei uskalla odottaa niin kauan, se riski kasvaa koko ajan ja sitten mieluummin peruutetaan. Meillä peruutellaan nyt joulukuuta parasta aikaa. Aivan. Oliko teillä kesällä yhtään? Ei. Meillä oli koko henkilökunta lomautettuna. Kyllä. Ja sitten viettivät kesälomat vielä päälle, että ne oli 4 kuukautta pois talosta. Karua on. Mites Terttu, te olette tosi syvällä tuossa tapahtuma-alan-bisneksessä ja myytte omia palveluitanne tapahtuma-alan toimijoille ja tuottajille, niin miltä teidän kevät ja kesä on näyttänyt? No kyllähän se hyvin erilainen kevät ja kesä on ollut, että normaalisti siinä maaliskuussa ruvetaan palkkaamaan lisää väkeä, niin tänä vuonna ruvettiin lomauttamaan ja liikevaihdosta tai peruutukset alkoi silloin heti maaliskuun 13. päivän jälkeen, että ensin peruttiin toukokuun loppuun ja sitten peruttiin kesäkuun loppuun tapahtumia ja sitten oli heinäkuukin menetetty ja koko ajan vaan niin kuin odotti, että onkohan nyt tässä jotain ja elokuussa sitten jotain pientä virjäämistä olikin, että silloin tehtiin sitten vähän messuja ja pienempiä festivaaleja, että se elokuu oli ihan ok, mutta että nyt sitten taas syksyä kohti niin lähti synkkenemään tämä tilanne ja aikamoinen kyllä, että meilläkin normaalisti kesällä tehdään suurin osa liikevaihdosta, niin pudotus on 90%, niin kyllähän sen ymmärtää, että aikamoinen, että tässä on pitkä historia ura takana, 30 vuotta ja ensimmäistä kertaa kesälomalla, jos jotain positiivista pitää hakea tähän, niin ei ikinä olisi voinut kuvitella, että tällainen tilanne tulee. Kyllä. On se hurjaa. Mites, näkyykö teillä, onko teillä kaikki tapahtumat peruttu vai onko niitä siirretty? No siis käytännössähän me ollaan siirretty. Että siellä on niin kuin heinäkuukin, niin oikein jännittää toi vuoden päästä, mitä tapahtuu, kun ollaan siirretty. Tällä hetkellä me ollaan nyt siirretty ne tosiaan vuodella eteenpäin suurin osa. Ja sitten jotkut on jäänyt ilmaan ja jotain spesiaalia juttuja on tietysti peruuntunut, mitkä olisi ollut jotain tiettyjä
päiväjuhlia, jota ei sitten enää ole syytä järjestää. Kyllä, se voi olla, että siellä on semmoinen tulppa sitten tulossa ensi kesälle, toivotaan niin. Mites Pekka, sä oot nähnyt paljon tätä maata eri näkövinkkelistä, niin onko sun mielestä alueellisia eroja, miten tämä on vaikuttanut? Että onko Pohjois-Suomessa erilaista toimia kuin Etelä-Suomessa? Joo, tämä oli tietysti, en viiti toistaa tätä, että kuinka muista kurjuutta on ollut ja kuinka paljon niin kuin sekä hotelliravintola, mihin viittasit, ja sen lisäksi sitten siinä rinnalla tapahtumat, kun tapahtuman nimikekin on vähän semmoinen, että mikä se sitten on. Jos ei muuta, niin tapahtumat ovat ainakin pienentyneet henkilömäärä kooltaan. Ja mun elämässä se piirtyy siten, että esimerkiksi Vanhainlinnassa niin Linnagolfi on niin kuin täysvoittaja. Aivan. Ennätyskausi koskaan, paras tulos koskaan, eniten pelaajia koskaan, 100 yritystapahtumaa, turvallisesti ulkona. Ja niin edelleen. On pärjännyt koko ala hienosti. Otetaan sitten taas niin kuin kokouksia ei juuri ole, jos on, ne on pieniä. Ne on ehkä 10-20 hengen. Ymmärrän hyvin, että Jannen kokoinen yksikkö ei voi sellaisia palvella sillä sen kokoisella myllyllä. Ja se on niin kuin muuttanut muotoa. No toinen katsontakanta on erään tapahtumayhtiön hallituksessa ja siellä totaalinen pysähdys, kuten täällä on kerrottu. Ja siellä taas sitten se muuntautuminen uusiin muotoihin, josta varmaan kohta puhutaan lisää, niin se on ollut se ainoa selviytymiskeino. Kyllä. Mutta no sun alun luvut tapahtumateollisuudesta, niin eipä niitä voi kuin kauhistella, mutta ei me voida siihen myöskään jäädä. Se on totta. Alueellisesti mä haluan vielä sanoa, että mulla oli mahdollisuus kesällä ja järjestin sen, niin kuin sen takia, että ymmärtäisin, että onko esimerkiksi pohjoisen niin kuin Lapin keskukset käyttäneet tämän etsikkoajan. Osa oli erityisen hyvin, osa ei lainkaan. Jotenkin tuntuu hurjalta, että ei sitten kuitenkaan olla valmiit tekemään sen eteen, kun autoja tuli pihat täyteen. Aivan. Saaristossa, aivan ulkosaaristoa myöden kävin katsomassa. Siellä oli jotenkin toinen meininki. Ne osaa kesän, nuoria paljon töissä, hyvä palvelu, hinnoittelu ihan järkevää, satamat täynnä. Et kyllä tässä niin kuin monet kasvot on. Kyllä. Ja nyt en halua sanoa, että tämä on ruusuista. Tämä tarkoittaa, että ne on niin kuin jossain todella hyvin mennyt ja jossain on todella supersuuria vaikeuksia. Kyllä, jostain mä kanssa olen vähän peilannut sitä, että kesällä osalla meni oikeasti kesäaikana tosi hyvin, että silloin osattiin ottaa se hyöty siitä kotimaan matkailusta, mutta sitten kaikki ei ollut ehkä pystynyt. Ja varmaan riippuu yrityksen tilanteestakin, että jos kassavirta on vaikka pysähtynyt ja ei olekaan ollut niin kuin ehkä puskuria siellä, niin esimerkiksi tavaran ostaminen sisään voi olla monilla tosi kiven alla. Niin miten sä sitten hyödynnät sen turistimäärän, että se on vähän aika ankea oravan pyörä, mutta hyvä, että kesä oli kuitenkin vilkas ja toivotaan, että tämä kotimaan matkailupuumi meillä jatkuu, koska kyllä se kuitenkin sitten pitkässä juoksussa varmasti tuo uusiakin asiakkaita, niitä, jotka yleensä kävisivät jossain muualla. Pikkujoulusesongista puhutaanko sen verran, että se on tietysti ollut todella monella tapahtumatoimijalla niin iso sesonki ja tuo tosi ison osan myös siitä vuoden liikevaihdosta, niin onko pikkujoulut tänä vuonna peruttu? Mites teillä, Janne? Joo, mä pelkään, että me perutaan ensi vuodenkin pikkujoulut kohta, että se on kestää aika kauan tämä homma, mutta se ei meillä ole käytännössä yksiäkään varsinaisia pikkujouluja. Että joku kokous, joku pieni kokous taisi vielä nimittää itseään pikkujouluksi, mutta se on niin pieni, että sitä ei oikeastaan, se ei pelasta meidän pikkujoulukautta. Kyllä se on ihan nolla Hämeenlinnassa. Kyllä. Entäs Terttu, näkyykö teillä? Onko kysytty pikkujouluihin? Ei, kyllä pikkujoulut on meidän osalta ihan ohi tänä vuonna, että ei ole yhtään tilausta, eikä en edes tiedä, että olisi tarjouksiakaan ulkona. Kyllä. Pientä, hyvin pientä ja ei voi sanoa, että sillä on minkäännäköistä oikein merkitystä, ei niillä selvitä. Niin, aivan. Että se ei tuo sitä toivottua sesonkibuumia, mikä se on tuonut vuosikaudet. Kyllä. Toi on ehkä siis nyt tää se ankea puoli, mutta pitäisikö meidän puhua vähän siitä, että
mitä tämä mahdollisuuksia? No sä, Pekka, mainitsit tuossa noin, että ei synkkyyteen ei kannata hautautua. Et nyt on ehkä sellainen tilanne, että tapahtumia järjestetään eri tavalla. Et tulee tosi paljon, puhutaan tämmöistä hybriditapahtumista ja viime viikolla kirjamessut olivat esimerkiksi niin kuin verkossa täysin kokonaan järjestetty tapahtuma, paljon kokouksia ja messujakin. Mä oon nähnyt myös tällaisia niin kuin virtuaalimessuständejä ja tämän tyyppisiä tapahtumia, jotka on tietysti aivan totaalisen erilaisia kuin mitä ne niin kuin tavalliset kasvokkain tapahtumat on. Mutta onko tässä meidän tulevaisuus sitten, tuleeko ne jäädäkseen? Sä oot, Pekka, ollut paljon näiden kanssa tekemisissä. Miltä maailma näyttää? Joo, siinä mielessä on ollut kiva, että on saanut olla läheltä katsomassa, vaikka hankalia asioita onkin, mutta kun uuden tekeminen on innostavaa yhdessä tekemiseen ja niin kuin vahvasti luotan. Hybridit tulee jäädäkseen ja tekniikka menee niissä niin hurjaa vauhtia eteenpäin, että se on jopa jossain määrin pelottavaa, että viekö se meidän tapaa elää. Mutta mä en jaksa uskoa, ettei silmästä silmään katsominen on vielä onhan tämä paljon kivempaa. Niin, ja se mun mielestä sen arvo niin kuin kasvaa, että sitä osataan myöhemmin vielä enemmän ehkä arvostaa. Ja sen takia niin meidän pitää ehkä tyytyä siihen ja lähteä kehittämään siltä kannalta, että meidän jatkossakin on hybridikokousta. Osa on läsnä, osa ei ole. Mutta ne, ketkä on läsnä, niiden eteen pitää tehdä kaikkensa. Että se on myös sen arvoista, että siihen panostetaan aikaa, vaivaa, rahaa. Mutta jotenkin siihen maailmaan me mennään. Kyllä. Janne mainitsema turvallisuuden tunne on ihan ydinkeskiössä, että miten ala pystyy rakentamaan tapahtumat tai kokoukset tai hybridit niin, että sillä osallistujalla on sellainen tunne, että mulla on lupa, mulla on oikeus ja mulla on turvallinen olo. Ja varmaan näistä kaikista se sitten syntyy. Kyllä. Lähdenkö, teenkö päätöksen? Niin. Alalla se on varmasti tosi vaikea, jos ajatellaan, jos ajatellaan, miten se niin kuin raha ja tulovirta tulee, että miten rakennetaan tämmöisistä hybriditapahtumista sellaista tulovirtaa, mitä on niin kuin normaalista tapahtumista, niin se ei ole ehkä samanlaisista summista puhuta eikä samanlaisista kokonaisuuksista. Tuolla hybridimaailmassa tällä hetkellä tai silloin kun ne lähti liikkeelle, ehkä vähän kankeamminkin, mutta nyt niitä osataan, niin kuin mainitsit, hienosti toteuttaa, niin ehkä puhutaan 1/10 budjeteista tapahtumanäkövinkkelissä. Toki ne on nyt jonkun verran laajentunut ja tullut parempia puhujia taas takaisin ja tullut kovempaa tekniikkaa ynnä muuta. Mutta silti niin ei voida puhua ollenkaan samasta kokoluokastakaan, mutta jonnekin sinne maailmaan mennään. Kyllä. Mites Terttu, miten te olette pohtinut tätä tulevaisuutta? Mitä se tarkoittaa teidän bisneksessä? No, meidän bisneksessähän se tarkoittaa, että kyllä toivottavasti kohtaamiset jatkuu ja tapahtumat jatkuu livenä, että meidän tyyppiselle yritykselle niin se tarkoittaa sitten ihan totaalista suunnanmuutosta, että jos niin kuin lähdetään verkkoon tekemään kaikkea, että kyllä meille niin kuin enemmän se katse on siinä turvallisen tapahtuman tekemisessä ja mitä on ne mallit, että onko pienempiä yksiköitä ja jaetaanko me jotenkin sitä väkeä pienempiin yksiköihin ja ollaan jopa nyt tässä kehitetty sitten kesän aikana omia pieniä telttamalleja, mitkä mahdollistaa sitten tällaisten pienempien ryhmien. Esimerkiksi jossain festivaalitilanteessa niin voidaan sitten antaa omia tämmöisiä pieniä telttayksiköitä, missä seurue pystyy sitten ruokailemaan turvallisesti. Kyllä. Et kyllä se meille on tärkeämpää niin kuin hakea sitä tapaa järjestää turvallisesti se tapahtuma, että niitä myös tulevaisuudessa olisi. Kyllä. Joo, ja se turvallisuuden tunne, niin kuin Pekka mainitsi tuossa myös, niin on tosi tärkeä ja musta tuntuu, että sellaiset, jotka pystyy sen tunteen luomaan, niin on niitä voittajia, jotka sitten saa. Ja onhan ihmisillä kauhea tarve päästä kokoontumaan edelleenkin, et en mä usko, että tämä ollenkaan tulee semmoiseksi maailmaksi. Kuka jaksaa tuijottaa sitä ruutua niin kuin koko ajan tunnista toiseen, että sitten jos on mahdollisuus kohdata, niin se on ehkä tosi tärkeää. Mites Verkatehtaalla teidän tulevaisuus? Tuleeko teillä hybridikokouksia? Varmaan tulee joo, mutta eihän se tietenkään, niin kuin, se on tapahtumatalollehan se on ihan myrkkyä. Eihän se ole ollenkaan, se tuo semmoista liikevaihtoa, mikä me tarvittaisiin. Kyllä. Meidän koneisto on väistämättä iso ja se perustuu siihen tapahtumatilaan, joka meillä on. Mutta se, tämä, mistä puhuttiin tästä turvallisen tapahtuman tekemisestä, sehän on nyt työn alla. Nyt ministeri Saarikkokin on koonnut tämmöisen työryhmän pohtimaan turvallisen tapahtuman tekemistä. Me
Tapahtumateollisuus ry laatii ohjeistoa siitä, että me kaikki aletaan noudattaa tämmöistä turvallisen tapahtuman konseptia, joka sitten tuo ikään kuin sellaiset viranomaiset löytää tavan ikään kuin erottaa, että ketkä tekee ammattimaisesti, turvallisesti, vastuullisesti ja ketkä on niitä vastuuttomia. Että se oikeasti on erilaisia tapahtumia. Kyllä. Ja toiset on turvallisempia kuin toiset ja kannattaa ruveta sitten niin kuin kieltämään niitä, jotka ei ole turvallisia, mutta antaa niiden tehdä, jotka oikeasti pystyy siihen. Kyllä. Ja se on semmoinen, se on meidän elinehto tapahtumaliiketoiminnassa, että ei tämä tapahtumateollisuus elä niillä striimeillä ja hybrideillä valitettavasti. Jotkut saa siitä vähän leipää ja saavat sillä lailla järjestettyä jotain ja vähän töitä jollekin joukolle ihmisiä, mutta se, että kyllä tämä niin kuin isossa kuvassa se, että kun me ei saada tehdä esimerkiksi isoja festivaaleja tai me ei saada järjestää isoja konsertteja, että kun meilläkin Verkatehtaalla moni kysyy, moni, joka haluaa vuokrata tilan johonkin konserttiin, niin kysyy, että saadaanko me alennusta, kun me ei saada myydä kaikkia lippuja. Niin eihän me voida antaa alennusta, koska se on meille kalliimpaa se järjestäminen. Kyllä. Et meidän kulut on itse asiassa korkeammat kuin siinä normaalitilanteessa. Niin se on mahdoton tilanne tietysti vähän niin kuin molempiin suuntiin ja siitä se tietysti oravan pyörä johtaa siihen, että sit se tarkoittaa käytännössä peruutusta. Kyllä. Et sit se on turvallinen tapahtuma, joka on, ja tämä tulee olemaan niin pitkäaikainen tämä tilanne, että nyt kannattaa oikeasti kaikkien miettiä se, että mikä se turvallisen tapahtuman konsepti on, mikä se on. Meidän täytyy pienentää sitä kapasiteettia, jakaa sitä useampaan esitykseen esimerkiksi tai jotain sellaista. Kyllä. Et sehän on tietysti yksi pointti on se, että jos esiintyjä esiintyy 2 kertaa, niin periaatteessa sille pitäisi sit myös maksaa 2 kertaa, että ei me sit säästetty. Kyllä, ei se on vaikea yhtälö. Ei se mene ihan niin suoraviivaisesti, että laulelkaa nyt siellä tupla esitykset, niin sillähän me hoidetaan tämä. Mutta se on, kyllä tässä on täytyy, että mä katsoin esimerkiksi Tampereen teatteri on musta hyvin jännästi ottanut sen sillä lailla, että tämä tulee olemaan niin pitkäikäinen, että ne purki koko katsomonsa, kiinteän katsomonsa ja rakensi sen uudestaan turvavälein kiinteästi olemaan siellä. Että tämä on niin koko ensi vuosi mennään näin. Kyllä. Eikö tässä vähän kuitenkin porukka niin näe jo sen niin just tuohon suuntaan, mitä sanot, että kyllä se ensi kesäkin on Suomi-kesä. Että ihan varmasti on niin. Meidän pitäisi varmaan kaikkien ajatella, se on Tertulle tärkeä asia, että kunhan löytää konseptia siihen, että saa telttoja menemään ja kaikille tapahtumille, että oikeasti niin saataisiin se into sille, että hei, suunnitellaan nyt ensi kesä kuitenkin kotimaa. Niin. Jossain siellä se siintää. Niin, kyllä siis se ylimalkaa, niin kun se suunnitellaan nyt sellainen tapa tehdä, että voidaan tehdä, koska se on täysin välttämätöntä. Se turvallinen tapa tehdä, niin ei tämä tilanne varmasti tule muuttumaan niin radikaalisti seuraavaan vuoteen tai puoleen vuoteen ainakaan, että jos ei mitään yllätysrokotekeksintöjä tuolta ole tulossa. Mutta ei se tee koko maailmaa turvalliseksi. Ei teekään. Mä jotenkin jaksa uskoa siihen, mutta toisaalta pelottavaa ajatella sekin, että mitä sitten tapahtuu, kun saa reissata. Mitä sitten tapahtuu, että mitä... Niin, jossahan oli tutkimus siitä, että ei se välttämättä, jos reissaaminenkaan ole se ongelma, jos noudatetaan turvavälejä. No joo. Mutta mitäs teidän näkökulmasta, toi oli hyvä heitto, toi turvallisen tapahtuman kehittäminen, minkälaisia ponnistuksia se vaatii niin kuin toimijana tällä alalla, se, että mitä pitää tehdä, että ihmiset kokevat, että se tapahtuma on turvallinen? Mikä se on se juttu? No siis tällä hetkellä me nähdään ainakin se, että ensi kesän festivaalit tekee kaikki tällä hetkellä vähintään 2 versioa, ellei 3 versioa, ja siellä mietitään näitä just, että miten sitä väkeä otetaan sisään eri puolilta ja minkä kokoisia alueita rakennetaan, mihin ne palvelut sitten organisoidaan. Ja että kyllä niin kuin halu on kova, että ensi kesänä tapahtuu ja järjestetään. Ja just tämä, että tehdään Suomi-versio ja tehdään sitä versioa, että tuleeko artistit jossain putkessa ulkomailta ja ne tulee suoraan koneesta lavalle ja suoraan lavalta koneeseen ja seuraavaan paikkaan. Että halu on kova niin kuin jo artisteillakin päästä liikkeelle. Totta kai se on
kuitenkin heilläkin liikevaihto ja elanto kyseessä, että varmasti niin kuin kaikki haluaa tehdä, että se on ehkä se, että miten sitten se toteutetaan. Niin. Mikä se malli on, mutta kyllä mä ainakin vahvasti uskon, että tässä ehditään vielä se malli kyllä rakentaa. Valitettavasti meillä on todennäköisesti aika paljon aikaa siihen. Niin siihen suunnitteluun. Niin. Mä jotenkin koen kanssa niin, että kun tuossa on tutkittu sitä, että mitä ne asiakas tällä hetkellä kokee, niin se asiakkaan polun rakentaminen turvalliseksi. Että se pitää meidän miettiä niin kuin tavallaan ihan uusiksi, että ennen, aikana, jälkeen. Niin. Ja mitä kaikkea tietoa se kaipaa etukäteen ennen kuin se tulee. Turvallinen tunti Lahteen, ei muuten hassumpi. Tai turvallinen tunti Hämeenlinnaa, ei hassumpi. Meillä on pelit ja vehkeet, onko se kumipyörillä tai raiteilla, oma auto, tilataksit. Et kyllä siihen löytyy niin kuin monta mallia, mutta sitten on väistämättä selvää, että tekniset edellytykset pitää olla kunnossa. Pitää olla semmoinen esitystekniikka, joka toimii, ja se ei ole se puolirikkinäinen HDMI, joka siellä odottaa. Meidän pitää niin kuin olla hyvin varautuneita siihen, ja meillä pitää olla omaa osaamista siellä. Halusit tai ei, niin se hybridi on olemassa. Joku on Teamsillä mukana tai jotkut. Kyllä. Ja siihen sitten vaikka se ravintolatoiminnan palvelut ja siihen kytkettynä taas ne illanvietot. Kyllä se pitää katsoa niin kuin uudella tavalla. Toivottavasti on paljon huoneita ja paljon saleja tai niitä pystyt laittamaan moneen paikkaan, monennäköisiä ryhmiä. Kyllä, jakaa sitä. Mites mä jäin miettimään turvallista tapahtumaa ja että tapahtumajärjestäjillä pitää olla niin kuin, osoittaa, että he järjestävät turvallisesti, mutta miten sitten asiakkaan vastuu? Tuntuu, että tämä on niinku ehkä semmoinen, puhutaan paljon, nyt on ehkä syyllistetty nuorisoa siitä, että he eivät toimi vastuullisesti, kun ne ei pelkää koronaa. Niin onko teidän mielestä, pitäisikö tämäkin asia nostaa esiin, että minkälainen on sitten sen kuluttajan vastuu siinä, että se osallistuu myös siihen turvallisen tapahtuman järjestämiseen? Hyvä kysymys. Mutta eikö suomalaiset lähtökohtaisesti ole niinku ainoat, ketkä noudattaa kaikkia EU-sääntöjä ja kaikkea muitakin sääntöjä ja liikennemerkkisääntöjä noin niin isossa kuvassa. Ja jotenkin tämä on niin kuin sääntö Suomi. Olisiko se tässä kohtaa meille hyve? Tämä oli vain kommentti, mutta Joo, siis no sehän on lähtökohta, että järjestäjän vastuullahan se kaikki. Niin. Ei sille mitään mahda. Järjestäjä on aina vastuussa. Ja se, että sen taakse ei voi mennä piiloon, että kyllä me niille sanottiin, että älkää sekoilko. Ne sekoili silti. Että se kyllä sitten vaan on tehtävä jotain. Sitten on suunniteltava se etukäteen, että miten me toimitaan, kun se lähtee se mopo käsistä. Niin. Jos et sä pysty huolehtimaan turvallisuudesta, niin sä et järjestä. Näin yksinkertaista peliä se on. Kyllä. Niin pitää olla se rohkeus lopettaa se esitys kesken ja hoitaa se tilanne. Aivan. Siis mä en hae sitä, että ollaan ilkeitä joillekin järjestäjille, vaan siis yksinkertaisesti meillä ei ole varaa nyt niin kuin aiheuttaa sellaisia riskejä, että jos me nyt mokataan tässä kohtaa, niin tämä koko ala menee kiinni lopullisesti. Et meidän on pakko nyt vaan niin kuin, vaikka osin vähän vastentahtoisestikin tehdä sellaisia asioita, että me näytetään, että me pystytään tekemään tämä turvallisesti, antakaa me ja edetään tässä ja viedään tätä eteenpäin ja rakennetaan se turvallisuuden tunne uudestaan, koska ilman sitä me ei voida, ei tämä ala pysty elämään oikeasti. Kyllä. Eikä saada luottoa asiakkaille. Ja kyllä. Ja se, että sit kun se lähtee joku hirveä koronamylly jostain, niin sitten se ikään kuin se yleinen mielipide kääntyy sitä vastaan, että miksi noi saa järjestää noita tapahtumia. Ja sitten ei taas kukaan erottele niitä, että mitkä tapahtumat nyt on niitä, joista turvallisia. Mites jos otetaan, tämä aihe on tosi kiintoisa ja tästä voisi keskustella vaikka kuinka pitkään, mutta meillä aika alkaa kohta loppumaan. Mutta viimeinen semmoinen kysymys, mitä terveisiä te lähettäisitte? Paljon on puhuttu tukipaketeista, mitä on tarjolla ja on kritisoitu tosi paljon erityisesti ravintola- ja tapahtumapuolella sitä, että ne ei kohdistu oikein ja ne ei ole semmoisia, mistä aidosti on apua. Niin minkälaisia terveisiä te laittaisitte nyt, jos suoraan saisi lähettää että minkälaista tukea yritykset tässä hetkessä oikeasti tarvitsee? No siis kyllä tapahtuma-ala mun mielestä kaipaisi kyllä nyt ihan selkeästi tällaista ravintola-alan tyyppistä tukea, missä vaan kompensoitaisiin sitä, että kun oikeasti sä et ole saanut järjestää mitään.
ja sitä kautta on tullut isot liikevaihdon menetykset, niin ihan suoraan niin kuin kompensaatio tästä menetetystä tulosta, mutta että nämä on vaikeita asioita. Se on toiselle hyvä se avustus ja toiselle se ei sitten toimi ollenkaan ja kriteerit ei täyty ja tosi vaikea löytää se keskitie, että varsinkin tapahtuma-alalla, kun meillä on paljon freelancereita, meillä on paljon pieniä yrityksiä, niin miten sä niin kuin löydät sen tavan sitten siihen avustukseen, niin ei ole helpporasti. Kyllä. Joo, mä katson tätä varmaan aika monelta suunnalta ja tietysti nyt on nähnyt läheltä sekä Business Finlandin avustusasioita että ravintola-alan suoria tukia ja niin edespäin. Että kyllä se semmoinen suoran tuen puolelle mielestäni pitäisi mennä. Ja Tertun kanssa ihan samaa linjaa, että tuo on hankala, kun on paljon pieniä alihankkeita, niin mihin ne kategoriat ne lasketaan? Onko ne palkattua väkeä vai niin edespäin? Tämä on niin kuin tosi hankala yhtälö. Mutta on sen verran ahtaassa raossa, että kyllä pitäisi niin kuin huuto mennä perille, hätähuuto. Kyllä. Kyllä kai se suora tuki, semmoinen selkein olisi, että nythän on se yritysten kustannustuki, joka ensimmäinen kierros meni vähän niin kuin pupujusseille, koska se ei osunut niin kuin tapahtuma-alaan mitenkään. Kukaan ei varmaan saanut siitä jaosta mitään. Ja se osui ne tukikuukaudet väärin, se vertailukuukaudet väärin niin kuin siihen liikevaihdon tekemiseen tällä alalla. Niin nyt on tulossa uusi joulukuussa hakuun ja se me ollaan tapahtumateollisuudessakin päästy antamaan lausunto niistä uusista kriteereistä, jotka on sitten niin kuin selkeämmin kohdistuu tähän meidän alojen toimintaan. Mutta ei sekään todennäköisesti mikään maalta merelle vie. Meillä on tosiaan mua huolettaa erityisesti nämä pienet firmat. Tämä koko tapahtuma-ala rakentuu sellaisesta pitsiverkostosta, joka on semmoisia yhden hengen, kahden hengen yrityksiä, jotka on aivan erikoistuneita johonkin tiettyyn erityisosaamisen alueeseen. Ja se, häviääkö se sitten kokonaan? Niin, jos me menetetään se tietotaito, se hiljainen osaaminen, niin kuin nyt on keikkabussien kuljettajat keksinyt sen, että hetkinen, että tässähän voi ruveta ajamaan autoa ihan päiväsaikaankin, eikä hipit huuda korvaan yöllä. Tämä on aika mukavaa. Ei ne tule takaisin enää. Totta. Niin, tässä voi käydä näinkin. Toivottavasti ehkä meri vetää niihin tapahtumiin. Ei, mä luulen, että kyllä se, joka on tottunut siihen huutamiseen, niin kyllä ne tulee takaisin. Mutta meillä on siis varmaan aika paljon ihmiset tietysti pakosta, kun ei ole mitään töitä ollut maaliskuusta alkaen. Niin kyllähän ne hakeutuu jonnekin ja sitten jos se alkaa tuntua, että sieltä täältä tulee semmoisia kommentteja jo, että eiköhän tämä ollut tässä, että jääkö harrasteluksi sitten. Kyllä. Se on kurjaa. Toivotaan, että siihen ei mennä, mutta on tosi hyvä kuulla, että tapahtumateollisuuttakin on nyt kuitenkin sitten kuultu siinä valmistelussa. Toki täytyy ottaa huomioon, että eihän tällaista tilannetta kukaan ole tilannut ja ei ole ollut valmiita mekanismeja, että kyllä tämä varmaan kaikille aika monesta suunnasta on ollut uutta ja toivottavasti pikkuhiljaa sitten opitaan tässäkin tilanteessa. Joo, kyllä se silloin, kun meillä oli se tapahtumateollisuuden se mielenilmaus tuolla Eduskuntatalolla ja Kansallistorilla. Olin siellä, istuin koko päivän sateessa, maski päässä. Niin siellä kyllä siitä hyötyä oli. Sieltähän tuli niin oppositio kuin hallituspuolueet kävi siellä kaikki ihan spontaanisti puhumassa ja sanomassa. Musta se oli aika hyvä, kun nostettiin esiin silloin, että kun joku tehdas suljetaan, niin heti on ministerit portilla ikään kuin. Kaikki kunnia siitä, se on ihan oikein, mutta ei ole tapahtumateollisuuden alalla nähty tämmöisiä ulostuloja. Niin sanoi aika hyvin, että no mihin me tullaan. Eikä ole tapahtumia, mihin tulla. Kyllä ne sitten sinne tuli mielenilmaukseen ja sitten ollaan päästy keskustelemaan sinne päätäntäkoneiston ylätasoille asti siitä, että jotenkin kyllä tämä meidän huuto on kuultu. Hyvä. Se on tosi tärkeää ja toivotaan, että se johtaa oikeisiin asioihin.
Nyt täytyy valitettavasti sanoa, että meillä on aika tänään loppu. Kiitos ihan älyttömästi teille hyvästä keskustelusta ja mukanaolosta. Ja kiitoksia paljon myös teille, ketkä olitte mukana meidän kanssa kuuntelemassa. Ja toivotaan parempia aikoja ja tsemppiä kaikille tilanteesta huolimatta. Ja uskotaan, että tämä... Ja sitten tietysti terveisiä kaikille, että muistakaa matkustaa kotimaassa, käyttäkää kotimaisia palveluita, menkää tapahtumiin, kun niitä tulee. Ja muistakaa, että kaikki nyt tällä hetkellä tuki, mitä on annettavissa, niin kannattaa tälle tapahtumateollisuudelle antaa. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Kiitos.